Astralis on tanskalainen CSGO-joukkue, jota voidaan kutsua kaikkien aikojen menestyneimmäksi heidän uskomattoman tasonsa ja lukemattomien turnausvoittajensa ansiosta. Mutta miten Astralixin pelaajat etenivät tähän pisteeseen saakka ja loivat maailman parhaan joukkueen? 2013 tammikuussa tanskalainen organisaatio Copenhagen Wolves julkisti koonneensa uuden CSGO-kokoonpanon, johon kuului silloin Tanskan kovimpia pelaajia. Huut olivat kiertäneet tästä uudesta joukkueesta siitä asti, kun aiemman kokoonpanon viimeiset pelaajat Lukas Gleiv Rosander ja Nikolai Niko Jensen lähtivät joulukuussa aneksikseen. Joukkueen uuteen kokoonpanoon kuului Henrik Fetish Christensen, Rene Cajun B. Bori, Steffen 32K Markussen, Nikolai Device Reeds sekä Peter Dupree Rasmussen. CSGOn ensimmäisten majorien Dreamhack Winter 2013 jälkeen organisaatio ilmoitti vapauttaneensa kokoonpanon ja viisikko alkoi pelaamaan Uber Geeks nimen alla. 2014 helmikuussa Team Dignitas ilmoitti allekirjoittaneensa sopimuksen Uber Geeks pelaajien kanssa ja joukkue eteni seuraavassa majorissa EMS One Katowice 2014 semifinaaleihin asti. Toukokuussa Rene Cajun B. Borin korvasi Philip A.C. Airstrop, mutta Cajun B. palasi takaisin kokoonpanoon lokakuussa, kun joukkueen kolmas major päättyi jälleen semifinaalitappioon. Joulukuussa joukkue päätti, että oli aika vaihtaa pelinsä se johtajaa, ja Fetishin tilalle otettiin Finn Carrigan Anderson. 2015 alussa joukkue jätti hyvästi Team Dignitas -organisaatiolle, kun he päättivät, etteivät halua uusia sopimuksiaan, ja siirtyivät tammikuussa League of Legendsista tunnettuun Team Solomin -organisaatioon. Joukkueen silloinen kokoonpano oli Andreas Sipex Holstedt, Nikolai Device Reeds, Peter Dupree Rasmussen, Rene Cajun B. Bori sekä Finn Carrigan Anderson. Joukkue ylsi jälleen pudotuspeleihin ESL One Katowice 2015 majoreissa, mutta hävisi nipille kartoin 1-2. Toukokuussa joukkue onnistui voittamaan Faceit League 2015 päihittäen nipin finaalissa ja 2015 toisessa majorissa ESL One Cologne 2015 TSM eteni jälleen semifinaaleihin, mutta matka päättyi ranskalaista Team Envyä vastaan. Vuoden viimeiseen majoriin Dreamhack Open Cluj-Napocaan tultaessa oli joukkue todella kovan paikan edessä, kun heitä pidettiin Team Envyn kanssa voittajasuosikkeina. TSM voittikin oman lohkonsa ja he kohtasivat puolivälierissä huippuajoltaan hiipuneen Ninjasin Pyjamasin. Mutta ruotsalaiset yllättivät kaikki voittaessaan ottelun 2-0 ja tuhoten jälleen kerran tanskalaisviisikon unelmat major-mestaruudesta. Syksyllä organisaatio erotti joukkueen managerin Frederik Byskovin, mikä suututti pelaajia suuresti, ja pian tämän jälkeen he erosivat TSM:stä ja alkoivat etsiä uutta organisaatiota. Joukkue pelasi sillä välin nimellä Question Mark. Pelaajien huonot kokemukset Team Solomidista ja korkeat vaatimukset uudelle organisaatiolle lopulta ajoivat pelaajat yhdessä managerinsa kanssa perustamaan tammikuussa 2016 oman organisaationsa, missä pelaajat toimisivat osa-omistajina ja voisivat täten vastata lähes kaikista toiminnasta. Joukkueen nimi ostettiin vanhalta CS1.6 suomalaisjoukkueelta ja näin Astralis sai alkunsa. Joukkueen valmentajaksi astui myös samalla Danny Sonic Sorensen. Astralis lähti uuteen vuoteen hyvin merkein, ja vuoden ensimmäisessä majorissa MLG Columbus 2016 oli viisikolla näytön paikka, kun puoliväli erissä vastaan asettui maailman paras joukkue Fnatic. Fnaticin peli ei kuitenkaan näyttänyt siltä kuin olisi pitänyt, ja turnauksen jälkeen paljastuikin, että ruotsalainen tähtipelaaja Olofmeister oli hajottanut ranteensa pahasti. Astralis voitti Fnaticin kartoin 2-0 ja sai jälleen mahdollisuuden taistella finaalipaikasta, mutta jälleen kerran joukkue hävisi semifinaaliottelunsa ja pelaajat alkoivat menettää uskoansa joukkueeseen. Toukokuussa Astralis vaihtoi Team Dignitasin kanssa päittäin Cajun B:n nuoreen huippulupakseen Markus Kjerbi Kjerbihin tavoitteena tuoda lisää tulivoimaa joukkueeseen. ESL One Cologne 2016 major-turnauksessa joukkue joutui peluuttamaan Kerbin tilalla varapelaajaa, sillä Kjerbi oli ennen liittymistään voittanut Dignitasin kanssa Euroopan minor-turnauksen ja ei näin ollen saisi osallistua pääturnaukseen edustaen toista joukkuetta. Hänen tilallaan pelasi Lukas Gleiv Rosander. Joukkue onnistui selviämään pudotuspeleihin, mutta ennen viimeistä lohkopeliä Dupree sai umpilisäkkeen tulehduksen ja tarvitsi välittömästi leikkausta. Astralis oli painajaismaisessa tilanteessa, sillä se joutuisi peluuttamaan valmentajaansa Sonicia puoliväli erissä Virtus Proota vastaan. Vaikka ottelu lopulta päättyi 2-0 VP:lle, pisti Astralis silti viimeiseen asti kampoihin puolalaisille, kun molemmat kartat etenivät jatkoajalle. Syksyä kohden turnausvoittoja ei ollut kertonut yhtään viime vuotta enempää, ja joukkueen luottojohtajansa Carriganiin alkoi hiipumaan. Lokakuussa Carrigan siirtyi Face Claniin, ja Gleiv otettiin pysyvästi kokoonpanoon joukkueen pelisisäiseksi johtajaksi. Tämän avulla joukkue myös varmisti legendapaikkansa seuraavasta majorista, sillä aktiivikokoonpanossa tulee olla vähintään kolme edellisessä majorissa pelannutta pelaajaa.
Astralixin taso alkoi tasaisesti paranemaan vuoden loppuun mennessä, ja he tulivat toiseksi E-League Season 2 sekä voittivat ECS Season 2 turnauksen. E-League Major Atlanta 2017 näytti olevan Astralixin mahdollisuus vihdoin voittaa kaikista suurin CSGO-turnaus, mutta joukkue ajautui lohkovaiheen uudessa Swiss-formaatissa putoamisuhan alle hävitessään 2 peliä. Viidennellä kierroksella he joutuivat pelaamaan edellismajorin finalistia Team Liquidia vastaan pudotuspelipaikasta. Voitto irtosi lopulta helposti 16-3 ja joukkue selvisi pudotuspeleissä semifinaaleihin, missä vastassa oli vanha tuttu Fnatic. Ensimmäinen kartta ratkisi vasta jatkoajalla, mutta Nukessa Astralis voitti helposti 16-5 ja eteni näin ensimmäistä kertaa major-finaaliin. Finaalissa vastaan asettui uskomattomalla tasolla pelannut Virtus Pro, joka onnistui niukasti voittamaan ensimmäisen kartan. Peli eteni viimeiseen karttaan asti, missä Astralis oli häviöllä 12-14 tilanteessa ja alkoi jo näyttämään, että puolalaiset juhlisivat toista mestaruuttaan, mutta tanskalaisten onnistui voittaa 4 kierrosta putkeen ja he voittivat ensimmäisen major-mestaruutensa sekä $500,000. Turnauksen parhaaksi pelaajaksi valittiin Astraliksen nuori huippupelaaja Kerbi. Joukkue voitti myös IEM-11 Katowice-turnauksen sekä E-Leaguein järjestämän uusinta ottelun Virtus Prota vastaan ja ilmoitti yllättäen jättävänsä ESL One Cologne-turnauksen välistä keskittyäkseen täysin vuoden toiseen majoriin, mutta PGL Major Krakow 2017 turnauksessa joukkue kaatui semifinaaleissa Gambitille kartoin 1-2. Syksyllä IEM Oakland-turnaus alkoi todella huonoissa merkeissä, kun joukkueen tähti Device ei terveyssyistä voinut pelata joukkueen ensimmäisessä ottelussa, ja päästessään pelaamaan olivat hänen tilastonsa lähes koko uransa huonoimmat. Astralis ilmoitti, että hän tulee jättämään loppuvuoden turnaukset välistä, ja joukkueen varapelaajina toimisivat Last Pro Series Copenhagenissa Dennis Edman ja ECS- ja EPL-peleissä Rubino Villarroel. 2018 alussa Device ilmoitti toipuneensa pallea tyrästään ja pelaavansa E-League Major Boston 2018 turnauksessa, mutta joukkue ei selvinnyt edes pudotuspeleihin asti. Kerbi ei ollut tyytyväinen pienen roolinsa Astraliksessa ja ilmoitti helmikuussa lähtevänsä liittyäkseen Tanskan tokaksi parhaaseen joukkueeseen Northiin, jossa hän olisi tähtipelaajan roolissa. Siirto tuli suurena shokkina Astraliksen muille pelaajille, jotka kuulivat vain muutamaa tuntia ennen siirrosta ja joutuivat välittömästi alkaa etsimään viidennettä pelaajaa. Viikko-uutisen jälkeen Astralis ilmoitti uuden pelaajansa olevan Emil Magis-Grief, joka oli aiemmin pelannut Northissa, mutta oli saanut syksyllä potkut laskeneen pelitasonsa takia. Joukkue sai tästä muutoksesta valtavasti motivaatiota, ja uusin pelaaja Magisk halusi todistaa, etteivät muutamat hyvät turnaussuoritukset edellisessä joukkueessa jäisi hänen uransa kohokohdiksi. Astralis alkoi panostamaan erityisesti granaattien käyttöön ja team-pelaamiseen, ja Glaive yhdessä Sonicin kanssa tekivät yhä enemmän työtä selvittääkseen vastustajien taktiikoita ja heikkouksia. Astralis eteni IEM 12 Katowicessa semifinaaleihin ja voitti seuraavan turnauksen DreamHack Masters Marseille 2018. Kesää kohti mentäessä kultaa tuli ESL Pro League Season 7 sekä ECS Season 5. ESL One Cologne 2018 joukkue yli semifinaaleihin häviten voittajajoukkueen Natus Vincerelle. Vielä oli yksi turnaus edessä ennen kesän pelaajataukoa, E-League CSGO Premier 2018, jossa Astralis juhli jälleen voittoa, kaatan finaaleissa Liquidin jo 3 kertaa samana vuonna. Loppukesästä pelattiin vuoden toinen major, Face It Major London 2018, ja kaikki odottivat, millä tasolla Astralis pelaisi tauon jälkeen. Viikko ennen majoreita Ruotsissa järjestettiin DreamHack Master Stockholm, jossa Astralis ylsi finaaleihin asti, mutta hävisi aivan uskomattomalla tasolla pelanneelle Northille, ja näin Kerbi pääsi voittamaan entisen joukkueensa. Astralixin kaikkia turnaushäviöitä oli sinä vuonna seurannut turnausvoitto, joten kaikki oli pelissä majorin tultaessa. Astralis aloitti Challenger-vaiheesta, jossa se eteni jatkoon 3-1 tuloksella, häviten ainoastaan Nipille jatkoajalla. New Legends-vaiheessa Astralis pelasi jälleen pudotuspelipaikasta jatkoajalla, tällä kertaa toista ennakkosuosikkia Team Liquidia vastaan, joka voitti ottelun. Neljännellä kierroksella vastaan asettui Nibir, jonka Astralis tuhosi häviävät kierrostakaan, mikä oli ensimmäinen 16-0 peli majorin historiassa. FaZe Clanilla ja Liquidillä ei ollut pudotuspeleissä mitään sanomista Astralista vastaan joukkueen marssiessa finaaliin, missä vastaan asettui maailman toiseksi paras joukkue Natus Vincer. Navissa todella kovan turnauksen pelannut Simple ei silti herännyt finaaleissa, ja Astralis juhli nopean 2-0 pelin jälkeen joukkueen toista major-mestaruutta. Astralis voitti majoreiden jälkeen vielä Blast Istanbulin ja tuli kolmanneksi Blast Copenhagenissa, minkä jälkeen he voittivat kaikki 6 turnausta, joihin he osallistuivat loppuvuonna.
ESL oli 2017 esitellyt säännön turnauksiinsa, minkä mukaan ensimmäinen joukkue, joka voittaisi 10 turnauksen aikana 4, voittaisi ylimääräiset $1 000 000. FaZe Clan pääsi yhden turnausvoiton päähän, mutta epäonnistui, jolloin Astralis sai mahdollisuuden viedä tämän uskomattoman tittelin ja palkinnon. Voitettuaan DreamHack Masters Marseilleen ESL Pro League Season 7 ja IEM Chicagon sai joukkue kaksi mahdollisuutta voittamalla joko ESL Pro League Season 8 tai tulevan IEM Katowice Majorin. Astralis selvisi EPL Season 8 finaaliin, jossa vastaan asettui jälleen Team Liquid. Liquid voittaisi ylimääräiset $100 000, jos estäisivät Astralista voittamasta Intel Grand Slamia, joten paineet olivat erittäin kovat paras viidestä kartasta finaaliin lähdettäessä. Lopulta Astralis kuitenkin voitti 3-1 ja juhli kotiyleisön edessä $1.25 million voittoa ja Intel Grand Slam-titteliä. Astralis oli maailman dominoivin joukkue CSGO:ssa vuonna 2018 ja oli aika nähdä, jatkuisiko taso joulun tauon jälkeen, kun 2019 turnauskauden avasi iBuyPower Masters 4 tammikuussa. Turnauksen järjestelyissä oli todella paljon ongelmia ja pelaajat joutuivat pelaamaan pelinsä erittäin huonoissa olosuhteissa 10 tuntien viiveillä. Jo klassikoksi syntynyt Liquid Astralis finaalipari kohtasi toisensa jälleen, ja tällä kertaa Liquidin uudistunut kokoonpano onnistui ensimmäistä kertaa kaatamaan Astraliksen. Tämä kamppailu haluttiin nähdä uudestaan pelin isoimmassa turnauksessa, kun molemmat joukkueet marssivat vuoden ensimmäiseen majoriin IEM Katowice 2019 ennakkosuosikkeina. Molemmat etenivät pudotuspeleihin 3-0 tuloksella, ja Astralis tuhosi jälleen yhden vastustajistaan, tällä kertaa Cloud9in 16-0. Astralis selvisi helposti finaaliin pudottamatta karttaakaan, kun taas Liquid oli hävinnyt puoliväli erissä turnauksen suurimmalle yllättäjälle, suomalaiselle Enselle, joka selvisi finaaliin asti. Suomalaisjoukkueen kaikkien aikojen kovin tuhkimo tarina sai viimeiseen peliinsä vastaan hallitsevan maailman mestarin, joka näytti olevan vielä kovemmalla tasolla kuin viime vuonna. Ensin hävittyä niukasti oman karttansa ei heillä ollut Infernossa mitään sanomista, sillä anskalaisilla oli jo ennen finaalia 14 Inferno-pelin voittoputki. Astralis voitti finaalin 2-0 ja juhli joukkueensa kolmatta ja turnauksen parhaaksi pelaajaksi valitun Magickin toista major-mestaruutta. Voiton myötä joukkueella on nyt yhtä paljon major-mestaruuksia kuin Fnaticillä, eivätkä he ole hävinneet yhtäkään karttaa pudotuspeleissä viimeiseen vuoteen. Ja sitten pelaajaesittelyihin. Ensimmäisenä valmentaja Danny Sonic Sorensen. Sonic on toiminut Astraliksen valmentajana 2016 asti ja oli sitä ennen pelaajana ehkä kaikkien aikojen menestynein tanskalainen CS1.6, voittamalla palkintorahaa yhteensä yli $100 000. Hän lopetti pelaajauransa 2012 CS:n alkaessa kerätä suosiota ja siirtyi valmentajaksi. Sonicia pidetään yhtenä ahkerimmista valmentajista, joka katsoo tuhansia tunteja demoja ja opiskelee vastustajiaan. Emil Magisk-Reef. Magisk on joukkueen nuorin pelaaja, jonka läpimurto tapahtui Epicenter 2016 tapahtumassa, missä hän johdatti silloisen joukkueensa Team Dignitasin voittoon MVP-suorituksella. Hän toimii Astraliksen lurkerina, eli koittaa hiipiä vastustajan selkään ja yllättää viholliset kartalla. Hän on yltänyt kahdesti HLTV:n Top 20 pelaajan listalle, joista korkein sijoitus oli 2018 7. sija. Lucas Glaive Rosander. Glaivea pidetään usein maailman parhaana pelinsäisenä johtajana, ja hän on johdattanut tanskalaiset 3 majormestaruuteen liittymisensä jälkeen. Hänen lennosta kehittämät taktiikat ja suunnitelman vaihdot kierrosten aikana ovat olleet suuressa osassa joukkueen menestystä. Glaivea harvoin näkee tilastojen kärjessä, eikä näin kovassa kokoonpanossa se olekaan niin olennaista, mutta hänet valittiin silti 2018 HLTV:n Top 20 pelaajan listalle sijalle 8. Andreas Zipex Hochlet. Zipex, joka on viime vuosina ansainnut lempinimen Clutch Minister, pelaa joukkueen tukipelaajan roolia. Vastustajat eivät voi olla varmoja kierrosvoitosta, jos Zipex on viimeisenä elossa, sillä hänellä oli 2018 maailman eniten voitettuja 1vs-X-tilanteita, eli huikeat 77 voitettua Clutchia. HLTV:n Top 20 listalla hän on ollut kolmesti, joista korkein sijoitus oli 13. sija vuosina 2017 ja 2018. Sen jälkeen Peter Dupree Rasmussen. Dupree on yksi menestyneimpiä CS-pelaajia maailmassa. Hänen roolinsa on pääosin juosta ensimmäisenä pommipaikoille ja raivata tilaa joukkueelle, mutta hänet voi nähdä välillä käyttämässä myös joukkueen toista AWP:tä Devicen lisäksi. Dupree oli yksi kolmesta alkuperäisestä Astraliksen ytimen pelaajasta Devicen ja Zipexin kanssa, ja he ovat pelanneet yhdessä aina vuodesta 2013 asti. Top 20 listalle hänet on valittu viidesti, josta korkein oli 2018 viides sija. Ja viimeisenä Nikolai Device Reads. Device on joukkueen ehdoton tähtipelaaja, joka vuosi toisensa jälkeen näyttää olevansa maailman parhaimpia.
Devicen AVP-pelaaminen on usein hyvin passiivisen näköistä, mutta hänen uskomaton sijoittuminen kartalla saa hänet aina tähtäämään siihen suuntaan, mistä vastustaja on tulossa, jolloin välähteleviä flikkejä ei tarvita. Devicelta löytyy myös valtavasti taitoa kivääreillä, ja häntä voidaan pitää enemmän hybridipelaajana kuin pelkkänä avikkana. Device on nähty HLTV:n Top 20 pelaajan listalla 5 kertaa, joista uskomattomat 4 vuotta peräkkäin Top 5. Korkein sijoitus tuli 2018, kun hän kapusi sijalle 2. Astralis on jo yli vuoden ollut CSGOn ylivoimainen ykkönen, ja se jää vain nähtäväksi, pystyykö yksikään joukkue tulla edes lähelle heidän menestystään ja tasoa tulevaisuudessa. Erittäin paljon kiitoksia katsomisesta. Tiedot on kerätty HLTV:stä, Liquipediasta sekä Astralixin nettisivuilta. Tilaa kanava ja katso myös muut joukkueesittelyvideot, jos tykkäsit. Ei muuta kuin ensi videon pariin. Moi moi!